Niin kuin kuvasta saattaa päätellä, niin tänään siis keritään lammas. Me ollaan vähän ehkä treenattu etukäteen, me itse asiassa jo eilen, eli toissapäivänä, me kerittiin Ulla. Ja sitten eilen Juha keri puoliksi Ulriikan. Ja tänään nyt sitten 3. harjoituskappale eli Ulkukka. Tän te näitte siinä viime videossa, missä tutustuttiin meidän uusiin asukkaisiin eli noihin vuohiin. Niin Juha rakensi tän lypsybaarin. Mut sitten huomattiin, että itse asiassa tämähän on kätevä myös lampaan keritsemiseen. Että saa pidettyä lampaan paikoillaan. Tyylejähän monia, lampaitahan keritään eri tavoin. Ja jotkut pitää ihan sylissä ja keritsee sillä tavalla, jotkut ammattilaiset. Mutta tää on ollut kyllä tosi hyvä ja niin lampaat on pysynyt rauhallisena tässä. Se on ollut kiva, että ei ole tarvinnut silleen väkisin edes pitää, vaan on mielellään ollut tässä. Ja lampaathan keritään 2 kertaa vuodessa. Tää on nyt näiden ensimmäinen kerta. Nämä on vasta 5 kuukauden ikäisiä karitsoja. Ja nämä tuli meille kesällä, niin nyt on ensimmäinen kerta nyt lokakuussa, kun ne keritään. Ja toi uusi villa on tosi lämmin, että vaikka nyt on kylmät yöt ja pakkastakin ollut välillä, niin se uusi villa kyllä lämmittää niitä hyvin, vaikka se onkin niin paljon lyhyempi. Niin tää on ihan hyvä vuoden aika kerii. Ja seuraavan kerran sitten keväällä. Joo, eli tämmöisillä meinataan leikata tai keritä. Mä jo tossa oon jonkun verran just käyttänyt noita, kun ollaan keritty nuo aikaisemmat lampaat, harjoiteltu vähän, niin kyllä se on vähän vaikeeta. Tuli sellainen fiilis, että pitäisiköhän se kone ostaa. Me itse asiassa otettiin Kirppikset vanhat keritsimet. Ne oli vähän huonot, ne oli jo niin vanhat ja jotenkin oudot. Kokeiltiin ihan perus fiskarsseja, ei toiminut meillä. Ehkä oli vähän huonot fiskarssit, kun oli niin vanhat. Ja nyt noin me ostettiin ihan uudet keritsimet. Meillä on ehkä vähän tekniikan kanssa vielä hakemista. No joo, siitä se varmaan johtuu paljon tekniikan kanssa hakemista. Ensin vähän harjotaan isompia roskia pois, ei tässä kyllä hirveästi oo. Tää on vaan tosi likainen tää villa. On koko kesä ja syksy möyrinyt tuolla pusikossa. Mutta se ei haittaa. Itse asiassa jotkut pesee sen kerityn villan ennen kuin ne rupeaa kehräämään sitä langaksi. Mutta sitten oli joku ohje kanssa, että on hyvä, että sitä ei pesis, vaan ottaisi vaan isoimmat kakkapallerot ja roskat pois. Ja sitten tekee sit lankaa ja sitten sen langan vasta pesis. Ja sitten tää on vähän kostea tää turkki. Eilen satoi aika paljon räyntää. Niin tää ei oikein kerinnyt kuivua. Mä en tiedä, onko se hirveän hyvä asia. Se pitäisi olla aika kuivaa. Mutta kokeillaan. Ei se kuivanakaan mennyt ihan ehkä niin parhaan mahdollisella tavalla, kun yritettiin. Mä oon jotain videoita kattonut, kun yleensä niin kun lähdetään leikkaamaan tästä keskeltä semmonen kaistale ja siitä lähdetään sitten leikkaamaan semmoisen yhtenä kaistalena tätä koko villaa irti. Mutta se ei ehkä onnistunut niin hyvin viime kerralla, kun me kokeiltiin. Se ei niin kuin lähtenyt ihan yhtenä. Ja sitten se, että se aika silleen tyvestä pitäisi saada niin kuin leikattua, mutta sekään ei ehkä ihan onnistunut kyllä viime kerralla. Tässä Ulla jäi vähän, ei se ihan niinku, katselin jotain videoita, kun koneen leikattu, niin se menee ihan semmoiseksi tosi lyhyeksi. Et senkin takia on miettinyt, että pitäisikö meidän hommaa kone, että me saataisiin se oikeasti niin lyhyeksi. Tai sitten pitää vaan harjoitella tätä näin. Mutta... Niin ja se olisi lähinnä siis varsinkin sen langan kehräämisen kannalta hyvä, että se villa olisi niin kuin tosi pitkää. Kai sit paremmin saa kehrättyä lankaa, mutta tehdään nyt niin hyvin kuin osataan. Aika hurjan näköiset sakset, mutta ne pidetään tossa aika tolleen. Että karvaa niin ei yhtään vedetä ylöspäin, ettei iho nouse sieltä. Ja sitten sitä vaan pidetään tuossa niin ihan tyvessä ja leikataan. Ja huomattiin, että ehkä aika vähän kerrallaan joutuu leikkaa, että se varmasti leikkaantuu. Että se jää sitten jotenkin jumiin vähän, jos on liikaa sitä villaa sen välissä. Sieltä sitä alkaa tulee sitä. Tälleen se on meidän tapauksessa paras, että tekee sen mahdollisimman hitaasti. Niin. Että saa niin oikeasti hyvin. Sitten helposti kiirehtii, niin sitä just jää liiku liian semmoiseksi pitkäksi. Onneksi meillä on vaan 3 lammasta. Joo, jos olisi joku 100 lammasta. Niillähän usein onkin sitten niinku ihan omat keritsijät tulee paikalle ja hoitaa sen silleen sutjakkaasti. Ja koneella. Mutta tälle se ennen vanha tehtiin. Ja jotain söi. Ai. Kuku. Peppalun tulee kuku. Tämä ihmetee. Hyhkö sä lähdet pahalle? Se lampaan röyhtä, sut haisee ihan sikapahalle. Tässä näkyy tosiaan tämmönen valmis lopputulos, eli Ulla, mikä leikattiin pari päivää sitten. Niin, hieno olet. On hieno turkki. Aika hyvin sä saat. Ensikertalaiseksi. Se on ihan lyhyt. Hyvä juttu.
Harjoitus tekee mestari. Joo. Tää on ihan tekniikkalaji. Niin. Hyvä. Ehkä niin ei pidä kiirettää, että ihan rauhassa. Niin. Se lammaskin siinä kyllä pärjäilee, ettei siinä tarvi niinku senkään takia mitenkään kiirehtiä. Tosiaan mä sain synttärilahjaksi semmoisen vanhan rukin. Se pitäisi vähän vaan korjaa, siinä on yksi semmonen tappi vähän rikki, tai lähtee irti kokonaan oikeastaan, niin se pitäisi tehdä uusi. Niin olisi tarkoitus sitten vähän harjoitella kehräämistä. Mä kävin itse asiassa siellä tilalla, mistä me ostettiin nämä lampaat, niin siellä oli kesällä semmoinen pieni tapahtuma, missä oli yksi opas kertomassa, miten rukki toimii ja vähän sai testailla. Niin mä pääsin vähän niin kuin jyvälle siinä hommassa, mutta vaatis paljon vielä treenaamista. Se oli tosi vaikeeta. Siinäkin on tavallaan se tekniikka vaan, mikä pitää oppia, niin kyllä sitten sujuu. Mutta olisi tarkoitus siis hyödyntää tää villa. Mä otan nyt talteen kaikki ja sit mä treenailen tuossa talvella välillä. Olisi kiva, että sais omaa lankaa. Ja nyt mä oon opetellut neulomaan. Vielä joskus mä teen omasta villasta villasukat. Siis suomenlampaan villaa hyödynnetään ihan liian vähän Suomessa, kun tosi paljon niin tilataan, tai siis kaikki villa mitä tulee, niin siis suurin osa tulee jostain ulkomailta. Ja vaikka Suomessa on tosi paljon kuitenkin lampaita, mutta sitten suurin osa villasta tyyliin meneekin hukkaan vähän heittäytyy roski. Jotenkin se kehrääminen, se ei kai vaan sitten maksakaan tarpeeksi, tai joku siinä on semmoinen, että se ei niinku ollut sitten Halvempaa muualta. Se on niin, se on halvempaa muualta tilataan. Harmi sille, että menee paljon hukkaan. Mutta olisi jotain firmoja, jotka tekee ihan niin Suomen lampaiden villasta. Et just huomasin, joku yritys just pyysi niinku lampureita lähettää villoja heille, että ne tekis niistä jotain pipoja tämmösiä. Se on kiva idea. Kyllä tää selkeästi jotenkin paremmin menee. Mä en tiedä, että onko näissä turkeissa tai villoissa eroja, että tuntuu, että tää vaaleampi menee helpommin kuin toi Ulriikka, jolla on musta tai tommoinen tumma turkki. Onks nivuset hankalin kohta? No joo, nää on vähän ehkä hankala. Tai siis ne pitäisi varmaan silleen toinen pitää kiinni, että siinä on jotain tekniikoita, että on silleen mahalteen tai selälteen makaa maassa. Mutta aika hyvin tää on saatu nyt. Joo. Tää on 3. kerta nyt kun mä teen tätä, niin joka kerran loppinut vähän jotain. Tai jos tää osaa sen kropan myötäisesti leikata, että tässä tuli vähän, niin tässä jäi vähän liikaa. Kyllä täälläkin varmaan silleen, niin kuin, että jos olisi joku oikea ammattilainen, niin, tai vähemmänkin ammattilainen, vähän enemmän ammattilainen kuin minä, niin tähänkin jäisi varmaan lyhyemmäksi. Nää pitäisi kai terottaa silleen tyyliin joka lampaan välissä, tai olisi hyvä ainakin vähän se. Näihin on ihan semmoinen oma terotustyyli, ja nyt mä terotin, mä luulen, että mä sain aika hyvin. Sitten on aika lailla kynitty muu kroppa, mutta pää on vielä kynimättä. Tää olisi ehkä vähän helpompi, jos Annina tulisi tuolta tähän auttamaan mua. Niin se pystyisi pitää sun päätä paikallaan. Tää on vähän hankalaa tässä telineessä, niin. Enää vähän sen jäljellä, sit pääset pois. Täällä on rasvaset kädet. Niin. Lampaan villassa on sellaista jotain rasvaa tosi paljon, niin tulee kädet ihan pehmeiksi. Ihana pehmeä. Tekee vaan hyvää työn rasittamille sormille. Aina päivän päätteessä kannattaisi tulla paijaamaan vähän lampaita, niin saa kädet rasvattua. Tästä tehdäänkin jotain sellaista, se on lanoli vai mistä sitä sanotaan semmoinen rasva. Sä alat olla aika niinku ready. Pulisongit ehkä tuolta puolen vähän. Kaipaa pientä siistimistä. Ei huomattu katsoa kelloa, että monelta aloitettiin tämä homma. Tai sä aloitit. Kyllä se jonkun aikaa on mennyt. Varmaan 2 tuntia ainakin. Joo. Hitaasti, mutta varmasti. Oi mikä nutipää. Onks vähän alaston olo? Hyvä. Eiköhän päästä sut vapaaksi. Joo, vähän syömään ulos kavereiden kanssa. Tuo on kevyt olo. No Yle. niin, nyt sä voit mennä. Ulpukka, mennä. Kato ulos. Yle. Se ei tajua, että se pääsee vapaan. Yle vaan. Väärä puoli, sun pitää kiertää sitä. Hä? Mitä mä pääsen tästä pois? Oho. Vaikka noin.
Miten kevyt olo? Tule. Täällä on kaverit. Ulriikka on tosiaan vasta puoliksi keritty silloin täällä vielä aika reilusti, että tää täytyy vielä ensi viikolla keriä viimeistään. Nyt sitten siivotaan jäljet ja lähdetään muihin hommiin. Ehkä vähän alkoi huikomaan. Näin. Niin, täytyy mennä välipalalle vähän. Jos sä saat joku päivä korjaa ton rukin, niin mä voin harjoitella. Sä saat sit tehdä mulle villasukat. Niin kuule. saan. Tämäkin pitää ottaa huomioon kuitenkin, kun hommaa lampaita, että ne vaatii tietynlaisia juttuja ja tämäkin on aika aikaa vievä asia. Että pitää miettiä, että keritseekö itse vai onko joku ammattilainen, joka käy sit keritsee, niin kannattaa semmonenkin puoli miettiä sitten, kun lampaita hommailee. Mutta me nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moi moi! Moi moi! Bää! Bää.